Moi! Moi, mä oon Elia, ja mä oon Helma. Ja tervetuloa videoon! Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Kantolan keksien kanssa. Läpiä ja joutuu syömään Kantolan keksejä. Tässä videossa noi meikkaa meidät ja sit täksi kuvaksi. Tää on kisa, että kumpi tekee hienoa meikin, Niko vai Santtu. Ja sitten häviäjä saa tosi pahan rangaistuksen. Joo, joutuu syömään Kantolan keksejä. Onks tääkin yhteistyö? Joo, tää video on yhteistyössä James Charlesin kanssa. Ja meillä on nykyään varaa, näillä on myös nykyään varaa kuvaajaa. Meillä on kuvaajana Maija Kantola suoraan Prisman kassalta. Okei, Niko meikkaa mut. Ja Santtu sit meikkaa Helmiin. Kunnia olla Ellun ja Helmun kanavalla. Muuten video! Saatte niin paljon klauttia meiltä. Joo. Meidän kanavan nimi on Niko ja Santtu. Siinä tulee paljon yhteistyövideoita. Tämä video on tehty yhteistyössä Niko ja Santtu kanssa. Ja Maija Kantola keksien. Juu, niin. Meidän kuvaaja on... Meidän kuvaaja syö jäätelöä. Mä oon jossain putkut, jos sä syöt vielä jätskiä. On oikeesti James Charles. Mä ja Helmi ei saada muuten kattoo peiliin taas koko ajassa. Ja meidän tuomarit Tytti ja Maija sitten... arvioitään, että kumpi on voittaja. Teistä siitä sitä väriä. Niin, aloitetaan nyt jo tämä shit show. Okei, aloittakaa. Mä tiedän, että se aloitetaan tällä. Kuvaatko sä kattoo sitä kuvaa, että sä tiedät? Tää on ihan niinku mona. Tulee tämmöset väärinväriset kontorijalat. Se nyt jo pilasit. Sulla on väärinväriset hiukset. Mitä vifroa? Mitä vifroa? Ei tää hiusta, et sä voisi sitä meikata kuitenkaan. Huipuna aika. Niin. Tää on näin. Etit on tuuja. Niko! Se on huulipuna! Ei! Et sä voi kestää mua! Huulipuna! Niko! Huulipuna! Kamera! Sä oot leikattava! Ei, tää on huulipuna! Se on permanentti tussi! Ei tää. Oo! Nyt. Mä sain joku myrkytyksen! Nyt mä teen sen meikin sulle! Mä en pysty keskittymään täällä vielä. Tää ei aina mun meikata sitä! Mä törmänetti mun! Tällä mä saan sen mustalla. Ei! Nick edits! Tussit! Vipruu täältä! Takeli koulu! Anna nyt mä teen sen täällä. Musta. Saan tulla kun on sen mode päällä. Mä keskityn. Sori, mä en voi puhua. Nähdään ensi videossa sitten silloin. Puhutaan sitten ensi videossa. Ei viitsi. Missä se hikki? Älä! Niko! Highlight. Mä en ruutu kuvaa, mitä se teki mun meikeille! Älä se tippu! Nenä näyttää, että se nenä näyttää sulle. Se on minun sänky! Niko siivoo! Kun se nenä näyttää tuolla! Niko, sä oot jo perse! Se on tapahtunut. Mitä mun huomioon tuolla? Katsotaan, mitä se teki mun paletti! Niin, kato nyt oikeesti. Millä pitää tehdä kuvaa? Joo, no okei, pakko sanoa. Mm. Niin se sama meikki. Mun pitää venytellä. Se on paskat. Mun meikki rutiinit on, että mä venytän. Huulipuna. Apua. Ai, toi sattuu. Tää värittää. Sattuu. Eikös? Sattuu. Joo, niin paperia värittäis. Hups. Hello, do you be looking kind of fine? Sen jos me paksut. Tuolla on mustaa. Ei sorra, Niko, ei sorrella! Niko! Oikeesti kuka päätti tän? Joo. Niko meikkaa mut. Ja Santtu sit meni kahelmiin. Heilu. Ei mut tiettäkö miltä Ella näyttää? No. Mut tulee vähän mieleen pikkumyy. Eikö ihan tältä näyttää? Ihan tältä näyttää. No siitä tulee väriä oikeesti. Ei kai. Niko, sä et koske siihen hattaraan. Mut mä siinä oli värikästä sun silmin ympärille. Niko, ei. No. Ei Santtu, tee jotain. Yritän. Ei Helmille, kun Nikolle. Tää on sinistä. Anta, mutta vähän kostuttaa sitä se. Kyllä, ei! Ei tarttunut! Ei tarttunut! Mä en pysty keskittymään! Ella, do be looking kind of fly, though. Niko, toi on h**n alla! Et hinkkaa sitä nyt noin kuvaa. Joo, joo. Mulla on oikein tämä härveli. Joo. Härveli. Mä olen sininen. Wow! Ihan näyttää samalta. Huomaatteko te mitään eroa? En. Ei huoli! Kiitos, tervetuloa Santeri Vlogsiin. Nyt kun nuo on tehnyt omat meikinsä, nyt mä, Santeri Charles, mä esittelen mitä mä tässä teen. Mä tungeen nyt teen sinistä juttua. Miksi siihen ei tuu sinistä? Koska sillä sä p***kot ne! Ei! Ei. Niko, ei! Enää. Saanko mä Niko kysyä, mitkä on p***n hattarat? No. Ne tähdet. Niin. Kyllä, mä taas sit ihan samat yhtäs. Näin, hyvä yhtä. Tähän sulle hymyvuopat. Tää jumaa. Siinä oho, siellä tapahtuu. Oliko toi hyvä vai huono? Ei. Se oli hyvä. Ei, nyt se on hymyvuopat. Se on oikeesti. Sulla ei tehty mitään vielä. Sulla on hidas meikkaa. Kaks marjaa. Sulla on hidas meikkaa. Tää on häämeikki, niin sen takia tässä kestää. Häämeikki. Sulla on yksi näyttää yhtä. Mä oon
yrittänyt sinne päin edes tehdä. Mitä vittu? Niin justi. Mulla on ihan oikeat värit. Sulla ei edes nenä näytä samalta. Et sä saa katsoa itseäsi. Älä sanota. Tää on jännittävää puuhaa. Oikeesti yritä. Mennään päivän unille. Hyvä. No sitä kuvaa. Hei Niko! Ja vihruva. Mä en pitänyt kuvata tätä videoa 2 päivää, mutta te ette ole halunnut. Ja koska Niko nukkuu koko ajan. Mitäs tähän on? Kello on 5. Meillä oli Harry Potter maratonia. Mä voin sillä räpsytellä. Miks sä räpsytellä? Yes, yhteistyötä. Mistä miten voi voimattaa? Ensin olisi pitänyt tehdä sille ihme Harjalla ja Kihvelillä se. Harjalla ja Kihvelillä. Onks toi niinku sul nyt luomivärit valmiit? Joo, ne on valmiit. Kusitko? En kussu. Tuntuu mukaan siltä. En katoin. Näytä tätä vielä. Mitä sun? Vielä kun sä oot oikein keskittyä. Otan tän haasteen tosissa, niin mä en oo häviä. Mitä toi ihan ruskea sun edessä? Joo, en jaksa enää, luovutan. Valmis! Okei, meillä on täällä nyt 2 tuomaria. Tytti ja Maija Kantola. Eka arvioikaa Nikon taideteos. Mun on pakko sanoa, että toi hymykuoppa kontoura niinku... Ella reilita! Monen pari kosmeikissä on ehdottomasti toi nenä. Joo, kyllä. Niin, se on kova. Okei, no niin, sitten Santun meikkiteos. Kyllä mä sanoisin, että noi tähdet on niinku vähän enemmän paikoillaan, mitä tossa Nikon näin. Yes, voi olla, kun tää on niin hieno. Mut hei, tossa tähdet on vaahtokarkki. Se on 3D. Oh my god, kuvataan, me katsotaan meitä. Kato tos. Koska meillä on rangaistus häviäjälle. Katsojat voi äänestää. Okei, kumpi voittaa äänestys? No Ella! Laittakaa me alas, kumpi voitti, Niko vai Santtu? Kyllä mä sanoin, että Santtulla oli edes jotain yritystä. No mitä vittu? Tervetuloa lisää ohjelman numeron pariin! Mä lähdetään nyt hakemaan nokkaa! Nyt mä lähdetään kauppaan. Hyvätkö hymyillä vielä? Se hymy on... En ole nähnyt ikinä noin ihanaa hymyä. Hyvätkö vielä kerran tehdä se? Santtusta alkoi itkemään, no, kun mun hymy oli niin kauan. Meillä on äänitehoste nainen. Tultiin lähikauppaan ja tämä on ihan täynnä ihmisiä. Katsotaan miten ihmiset reagoi meidän kauniiseen naikkosiin. Oi, törmäsi. Oh, you touch my tra-la-la. Tervetuloa. Nyt minä ajattelin ostaa tommoisen. Ei. Nokko. Yksi nokkeita. Kiitoksia. Pakonno. Täältä näyttää Ellan smoothiesa. Avaappa vähän suuta. Pio viot hammaspeikko. Jep. Onko sillä hienot meikit? Mä tein sen meikit. Sinäkö? Joo. Joo. Tai mä haluaisin, että musta tulisi ammattilainen. Mä oon Roadsy Success. Niin. Joo. Mä en tykkää tästä aika paljon. Nokko montakin. Nokko montakin, Helma. Niin hyveä. Mä huulin kun on. Heippa. Hei. Terveisiä äitille. Joo. Opera-äitille. Ja Sharkelle. Okei, mut kiitos, että katsoitte meidän videon. Muistakaa tykätä ja tilaa kanava. Ja me nähdään ensi videossa. Hei!